Alkaa! Hyvä, kutsu koira. Täällä tulee! Täällä! Wow! Täällä! Hyvä! Hieno! Pitääkö tätä yrittää zoomata? Joo, se on niin lähellä kuin mä voin. Tästä ei kyllä näe mitään niin. Se ei tarkentaa. Tätä on niin tarkka nyt. Ei pysty zoomaamaan enempää. Ja
sijalle. Alkaa. Mene puoleen väliin vasemman puoleista aaveella. Mene aivan vasemman puoleisen aaveen eteen, halausetäisyydellä. Juttele aaveen kanssa ja kutsu koiraa iloisesti. Iisi täällä, tule tänne! Vau! Iisi, tule! Tule, vau! Hieno juttu, tuu tänne! Iisi täällä, tule! Tulepa tänne! Tule! Ota huppu aaveelta takaa eteen. Takaa eteen huppu. Ja vippis mukaan. Vau! Joo! Hieno koira! Kutsu vaan. Tule Iisi tänne! Tule tänne! Hieno juttu! Täällä, Aika. Tule Iisi tänne, tule! Tänne, Ja sit saat vähän kääntyä koiraa ja kutsut vaan. Aave kans kutsuu koiraa. Hyvä. Hyvä. Noin. Hienoa. Ja sitten ota koira, meet toisen aaveen luo. Meet vaan siihen toisen aaveen luo. Ota huppu takaa eteen, kutsu koira mukaan. Iisi, tulepa tänne katsomaan, tulepa katsomaan, Hienoa. Hyvä. Ja sit otat koiran mukaan. Samalla tavalla 2 kertaa maata. Osuta. Odota ihan hetki. Hyvä, tästä kautta. Voit käydä hakee sen lelun kanssa. Mene tohon tolpan lähelle tohon ja siinä leikitä sitä koiraa. Ihan hiljaa itse oot ja 4 jalkaa maassa koiralla. Ihan reippaasti leikit. Siinä hyvä. Neljä jalkaa maasta. Hyvä, kiitos. Sitten voit kytkeä koiran. Ota se lelu, laita sen sinne takin alle piiloon. Kiina haluaa. Ja
Kävelet suoraan tota valkoista koivua kohti pitkällä remmillä. Ja nyt takaisinpäin. Setvi sieltä. Noin. Pitkä remmi ja seisot tolppana siinä. Katso tänne päin. Stop. Joo, siinä hyvä. Ja hyvä leikitä toista. Voit tulla tuohon kuvaan. Pystytkö sä kuvaamaan? Oliko sillä joku tommonen ylimääräinen tunnistuskortti? Joo, tässä oli siru, mutta siinä kun on se sirun numero, mutta että se loppuu noin. Niin mä No vien tän niin, takaisin. Hengissä sen sitten. Kun se tarvii olla mukana. Ai, se tarvii, kato, kun se noin. Hyvä, että sulla on vähän viileä. Joo. Minkälainen olo on ohjaajalla, kun tunnistit koirasi, oliko oma itsensä? No joo, niin mä Sen seuraavan koiran niin voi tosiaan tuoda. Mä ajattelin, että se ei... Joo, jos noin karriikos. Mä ajattelin, että se niinku enemmän jäisi jänskettämään sitä melua ja sit se... Millä perusteella sä sellainen mietit? Se on vähän semmonen... Se on vähän sellainen niinku aika reaktiivinen ja tavallaan, mutta että... Oikein tiedä. Mä ajattelin, että se tulee semmonen akuankka, semmonen blu ääni, minkä se yleensä päästään noissa tilanteissa, mutta se tuli ihan oikein haukku, että se osaa haukkua. Et se oli kans yllätys. Anna sä mulle sen lelun. Jos en viitsinyt ottaa tätä itse. Katsotaan sitten mitä me nähtiin tänään tässä puolen tunnin aikana, kun me katseltiin sitä. Tämähän on aina tämän hetken tässä paikassa tapahtuma, joka on yksi osa sitä koiraa ja sitten kaikki muut sitten tulee muualle. Sehän on sosiaalinen koira, siis ihmiset tykkää kyllä vieraista ihmisistä. Jos alussa tervehtii itse innokkaasti, lähtee mukaan ja ottaa sen kontaktia kyllä testinohjaajaan. Käsittelyssä ringeltelee ja mängetelee sen, että siinä ei enää kontaktia ota, ei myöskään väistä mihinkään. Ja sitten tuolla aaveilla... Oota, saat se kuvattua? Joo. Mulla ei tarvitse kuvata. Tuolla aaveilla, niin siellähän sitten kanssa hyötyy koira silloin, jos se on sosiaalinen, niin sitten kun se huomaa, että ne on ihmisiä, sehän oli aivan onnessaan, kun sieltä löytyy ihmisiä. Toisaalta kun hakua harrastettu. Riemulla ei ollut rajaa. Se on niin vähän maalimies-efekti. Niin, se ei pelkäs sitä, eikä maalimiehen tarkoitus pelätä olla. No ei, mutta niin. Siitä lähti mun mielestä vähän sille innolla sinne. Että... Siis aaveille. Niin aaveille, niin mä puhun niistä ensimmäistä aaveille. Joo. Se ei ole aave, ne on aaveita. Joo, siinä kun se on marjastaja. Se on marjastaja. Niin, joo. Silloin kun se pelkäsi, se meni Akren puolelle, niin sitten kun se löysi ihmiset sieltä, niin se mielestä oli huippua. Niin. Eli se sosiaalisuus tuli siinäkin esille, että sillä oli apua siitä, että se tykkää ihmisistä siinä vaiheessa. Leikkihalu, no joo, sitä löytyy. Sehän on todella innokas. Ja yrittää saada sitä esinettä ilmastakin. Alussa se oli aavistuksen innokkaampi kuin lopussa, mutta ei se into hirveästi himmautunut se loppuunkaan. Ja sitten se on hyvin keskittynyt siihen, että siis tarttumiseen. Eli siinä vaiheessa, kun se esine lentää, niin se selvästi seuraa, että miten se ottaa sitä otteen, että se saa sitä hyvän otteen saman tien. Mikä me tässä seurataan. Okay, ja sitten tässä kuruotettakin nähtiin pikkusen, kun se testinohjaajan kanssa siinä riehui, mutta ei ihan... Sitten se oli sitä mälväämistä aina välillä. Et ihan se ei pitänyt, mutta ei kai olla tarvikkaan välttämättä. Parempi kuin vähän pehmeä suu. Mutta se sai linnun varmaan avattua ilmasta, kun se keskittyi. Paitsi että lintu ennätä suuhun. Ai, okei. Takaaju sen sijaan tänään jostain syystä ei kiinnostanut ollenkaan. Mun mielestä se on ihan niinku jee! Joo, nimenomaan se oli ihan innossa lähdössä. Joo, hyvä vaan, ei tarvitse pukujen perään lähteä. Joo, että se ei ollut. Aktiviteetista katsotaan sitä, että miten koira pystyy rauhoittumaan sitten, kun on tapahtunut tässä kauheasti kaikkea kivaa tai pääsääntöisesti kivaa koirien mielestä. Niin sitten kun könötään, joo. Mä katson tonne, kun yleensä könötään tuolla, niin sitten könötään nyt tuolla. niin, ihan se oli pääsääntöisesti rauhallinen, mutta silloin oli se yksi aktiviteetti. Sä et ollut ruokkinut sitä varmaan aamulla, kun se ruoho yritti syödä raukkavarteen, ei sitä kauheasti ollut. Eli se oli toinen ja tuolla on hirveän hyvää ruohoa kasvaa tuolla, kun ne yrittäisi syödä. Eli se oli se yksittäinen aktiviteetti, mitä se teki, mikä näkyy kolmosena täällä. Että ei se rauhata mitenkään ollut. Etäleikkiä, juu, sitä se katseli hyvin kiinnostuneena. Ei minkäännäköistä akrea siinä vaiheessa vielä rupea näkymään, että se marjastajat saa ilmeisesti olla haukan matka vai.
pulputetaanko niille sitten? Vähän riippuu aina tilanteesta, mutta ei näköjään tänään. Joo. Uteliaisuus, no sehän meni sinne pienellä viiveellä, juoksi lujaa, sitten otti pienemmisen tarkistuskierroksia ja meni sinne piilolle itse, jonka jälkeen etäleikkiä tulee esille ja rupeaa leikkimään. Siinäkin se tarttuu kyllä, mutta ei kauheasti rupea vetoleikkiin, mutta pitää kyllä kiinni välillä siitä. Ja sitten yhteistyö, niin saman tien sitten kun se ensimmäinen passiivinen osuus alkaa, niin jaha, mitäs sitten keksittiin? Eli ei sitten enää ole kiinnostunut siitä, eikä yritä haastaa sitä leikkiin sen jälkeen, kun se on vaan siitä. Eli silloin on ollut sellaisesti kivaa tuossa alussa ja sitten ruvetaan pelottelemaan. Katsotaan miten siinä kun koira pelästyy, se on aika normaalisti pelästyy, mitä sitten tapahtuu, lähteekö se haneen vai hyökkääkö se suoraan päälle, jähmettyykö se patsaaksi, mitä se tekee. Ja kuinka tuleeko sitä haluaa puolustaa, suuttuuko se. Ja miten sitten uteliaisuus riittää, että haluaako se mennä katsoa itse, ottaako sun apuja, kieltäytyykö se täysin yhteistyöstä ja niin edespäin. Ja sitten jäljellä jäävät pelot, että jääkö pelkoja, jääkö kiinnostusta. Ja kaikki näitä katsotaan tässä seuraavissa osioissa. Ja silloin kun se pelästyy, niin se väistää. Ei mitään isoa dramaattista elettä mihinkään suuntaan, mutta pienet väistöt tulee sekä haalarilla että raminällä. Ja sitten utelias koira, se haluaa mennä tutustumaan, mutta sitten ei häveä rohkeus riitä. Eli sitten se tarvii sun apuja. Pikkusen siellä puoleen väliin menit siellä haalarilla, niin sitten se ei ole uskalsi mennä, kun se sai sen liikkeen sulta aikaiseksi. Ja räminällä se meni itse. Mutta sitten aaveilla tarvisitte enemmän vähän apuja, mutta sielläkin kuitenkin aika nopeasti ratkaisi. Eli se on tosiaan utelias ja silloin se toimintakyky, että se haluaa selvittää asioita ja pystyy siihen. Mutta vähän vielä rohkeutta. Iän mukanahan se varmaan tulee solottukin sieltä. Nuori koira vielä. Rohkeus on oikeastaan semmoinen, mikä iän mukana eniten ehkä muuttuu ja kasvaa. Tietysti voi käydä toistakin päin, jos jotain pahaa sattuu. Mutta tämä ei sillä lailla muistele menneitä kauheasti, niin jos jotain pahoja sattuu, niin tuskin sitä kauhean pitkään mukanaan kantaa. Koska tuossa sitten niin sen jälkeen kun oli ohitukset, niin siellä oli kiinnostusta, löytyi pikkusen, mutta pelkoja ei näkynyt. Pikkusen pistettiin näkyyn tuossa haalarilla, se eka ylösmeno oli semmoinen vähän semmoinen, siinä oli semmoinen pieni sekä kiinnostus että semmoinen varovaisuus. Sitten saatiin akrajakin esille ihan kunnolla, sitten tuolla aaveilla. Sitten se kyllä suuttui, se oli ihan tosi tosissaan. Ensin sieltä kuului sitä pulputusta varmaan vähän, kun moottori lähti käyntiin niin, ja sitten tulikin kunnon huutoa. Ja se hännällä se kyllä tehostetaan sitä 3 verran. Mutta sitten se oli täysin anto pois se sitten, kun se tajusi, että ne on ihmisiä, niin sen jälkeen ei enää mitään jäljelle jääviä, ei ruvennut pöhkiä enää sen jälkeen. Mutta ihan ei luottanut sen toiseen aaveeseen, kun oli hukku pois, että sekin oli se ihminen. Niin. Ja sitten toi laukaus, niin ensimmäisen laukaus, niin se irrotti siitä rekisteröi, että okei, laukaus. Toiseen laukaukseen ei mitään reaktio ja sitten passiivisen laukauksen, niin sen verran, että se kuuli ne. Ei niin mitään ongelmia ainakaan tämän päivän perusteella laukausta. Mutta tämmönen tyyppi. Mukava koira. Joo. Nuori koira, niin oikein juttu tommonen. Ja keskittymiskykyänsä tosiaan on ihan kivasti kanssa. Pystyy niinku seuraamaan tilanteita. Sitten niinku tavallaan teemme sijaistoimintoa se kuseskelu. Se on nuoren uroksen toimintoja. Niin, se oli sitten niin sitä mietin itse, että onko se sitä vai oliko se sitä, että en mä tiedä mitä mä tein, niin mä menen kuselle. Siis niinku tavallaan siis tuolla haalarilla. Niin. Haalarilla se varmaan haki sitä vähän lisää voimaa itseensä. Muistat, minä olen uros ja nyt minä uskallan. Niin, joo. Niin aivan. Ja sitten tuolla muutenhan se nyt kävi merkkailemassa reviiriä. Niin aivan, joo. Se on nuori uros. Kiitoksia. Hyvä.